Ei, täällä ollaan. Kyllä pelitti nyt. Mun nyt on taas kysymys, pelittääkö nyt. Mutta tota noin, niin peloista täytyy päästä irti. Nice work bringing that rogue synth back. Mä ajattelin, että se käy mun kimppuun. Sounds like those raiders at Libertalia were quite a handful. Joo, eli sit pitäis päästä alas ja sinne tunneleille jonnekin sellaisen. Tää ei mä kyllä alas ollenkaan, se on siellä. Pääsinkö mä täältä? Niin, niin tosiaan joo, peloista täytyy päästä irti ja jatkaa vaan eteenpäin ja toivoa, että jonain päivänä kaikki menee hyvin. Se oli sellainen päivän mieten laus, ei mitään muuta. Tytön elevator. To the elevator. Pikkasen myös tässä tähän pelikertaan niin mikrofoni on säätänyt, mutta no, Batman niin kuvasin, niin tuntuu, että oli vähän turhan kovalla mikrofonia, se särki parin otteeseen aika paljon. Ja mä myös vähän näitä näppäinääni niin haluaisin pois, mikä nyt tällä hetkellä ei valitettavasti onnistu, mutta tota noin, niin pikkasen kuitenkin taso on vähän laskettu. All systems nominal. Toivottavasti ei liikaa. Kukas täällä? Greetings, citizen. I believe you have business with the guards. Sä oot silleen ihan hyvän näköinen. Okei. Okay. Business with the guards. Mä rupean vaan niinku räiskiin teille. Greetings, sir. Operating at full capacity. Okei. Okay. That's cool. Tässä mä menen tänne. Mä oon tämmönen sniperi käytössä. Tässä mä ammun sut täältä hyllyn välistä. Se jäi sinne hyllyyn. Oh yeah! Tässä on kyllä tosi siisti ääni. Okei. Okay. Mikä se mulla? Se ase. Oh! Nää lähti kas... Vastarintaan! Menee ihan seinille nää kaikki. Tää on niinku kiusallisin taistelu, missä mä oon... Oh god! Se rupes räjähtelee. Kiusallisimpia taistelut, missä mä oon ikinä ollut. Come on! Bursta se hengiltä. Kiitos! One down! Toinen putos. Tää ei oo mikään kaikista niinku... the most balanced weapon, mutta... Stappaa sitä! Pöyjää! Näin se menee, siis meillä on melkoinen taistelu täällä. Sitten mä tuun haulikkoni kanssa täältä loppuun. Okei, okay, nyt ollaan aika silleen niinku... Siinä. Kiitos siitä. Boom! Tää ei mennyt ehkä ihan niinku siellä legendaarisessa Strömsössä, mutta niinku... Aina vaan sille jatkuu taistelut. Pois ees! Mä yritän täältä niinku... Headwound! Pois ees! Nyt oikeesti! Nice! Leave now. Soon. This will all be under rubble. Remember Z1's plan, everyone. Grab everything we can use. The crates especially. Okei. Haluanko ottaa Fusion Cellia? No periaatteessa voisi ottaa nyt ihan vaan sen takia, että voidaan antaa sitä Piperille. Ja sitten Institute Pistooli. Plasma Cartridge. Sulta löytyi niitä. Onko tässä mahdollisesti sellainen juttu, että mitä asetta sä käytät, niin sä saat siihen itse asiassa panoksen? Koska en mä oikein nähnyt, että näillä olisi Plasma Cartridge. Ei. Kellään. Mä sanottiin yksi laser rifle. Ja nyt te teette täällä jotain. Eli me nyt vissiin lähdetään sitä veks. We have little time. It is best you go. For your sake. Hili. I love you. Siinä oli meitä joku vielä. Shotgun shells. Random shotgun shellei silleen niinku. Mut joo. Se meni ihan hyvin. Ei se oikeesti meni. Se oli aika kiusallinen taistelu. Tosi kiusalla. Mä en pitäis mun pikkasen ehkä tota noin niin hiiren senssiä laskee. Nykypäivänä kun on niin kova kilpapelaaja, niin sitä pelaa vähän pienemmillä sensseillä ja tää on vähän tällainen pikkel. Mä itseasiassa voisin kyllä niinku ihan oikeesti.
ihan oikeesti voisi vähän koittaa. Se gameplay varmasti. En mä tiedä niinku... No, katsotaan. Katsotaan. Mut siis joo, näistä... Monesti sanon ui. Mä en tiedä mitä nuo on. Tässä oli 10 millisiä, kyllä mä sen. Herranjumala. Niin monen monta kertaa sanonut kyllä sen, mutta sanon vielä kertaalleen se, että tosi jännä, mä en ikinä oikeesti tykännyt laser- ja plasmaaseista ja tässä taas ja tässä taas nämä on tosi, varsinkin siis nuo plasmatykit, mitä nyt käytettiin, niin tosi siistä. Okei. Okay. Any problems? Have any problems? There's been no alarm. My friends have all the time they need to get what they want, then cover their tracks. Liam. Any news about Liam? Liam's got his terminal working. When the time is right, we have someone who can operate it. I'll stall Liam as long as I can. But he's anxious to proceed with the old plan. You should avoid him if you can. If he had any idea what we're up to, I fear he'd report us. Good start. This is a good start. The greatest challenge remaining is keeping all of this secret from the SRB. So we're being very careful. Which, unfortunately, takes time. For now, please continue working with Father. We can't afford for him to grow suspicious. When my people are ready, I will contact you. Okay. Okay. Continue working with Father. Ja tota noin, niin... mä nyt en ilmeisesti aktivoinut sitä dialogia, mutta mä voisin tehdä nyt tämän. Kun mä muistan, missä se on. Se on täällä, eikö oikein? Hey, sinä muuta. Let me buy you some shit. Let's see what you got. Let's see what you got. Plasma cartridge. Miksei täällä ole enempää plasma cartridge? Mä niin haluaisin. Siis voinko mä niinku sulta periaatteessa? Joo. Mä teen sen. Mä teen sen. Automatic plasma pistol. Taas tulee tää legendaarinen pistol. Institute pistol. Mä ostan nuo. Ja se Institute rifle. Mä ostan nuo. Ja tota noin, niin mä voisin ostaa ton. Ja en mä tiedä välttämättä, ehkä mä ostan ton. Mä en näitä plasmoja halua kyllä ostaa, koska ne on vähän kalliimpia. Tääkin tulee maksamalla rahaa, mutta sen mä teen. Ihmisten vuoksi, vaikka se meneekin synttien vuoksi, mutta tota, täällä oli tää Liam. Terminal's gotta be somewhere. Se ei ole täällä, fuck. Okei. Okay. Okei. Okay. Joten... Sehän oli sitten... Eikö se... Ei, tää oli kahvilla. Hetkinen seis, se täytyy olla täällä. Eikö mä jättänyt ove auki vai? Jotenkin mä kiinni. Kyllä mä taisin jättää kiinni. Joo. Ei se oo tuokaan. Sehän se terminaali on siinä vieressä, mutta eikö se piti olla auki se pohja. Ihmiset miettivät. Merkur, mitä sä teet? Mä kerron teille, mitä mä teen. Hello. Eikö täältä pääs vaan sinne kellariin? Ei se tääkään. What the fuck? Olisiko ollut täällä sitten kuitenkin? Hajaa! Sliding. Gotta find the terminal. Siis mitä helvettiä? Missä se on se... Mä oon aika varma, että tää peli nyt huijaa. Mä oon aika... Ei, se on täällä. No niin. Herranjestas. Liam on siellä ja tota noin. Tossa jos yhden dialogi olisi avannut, minkä mä nyt vähän niinku unohdin. Minkä mä vähän niinku unohdin, niin... tänne saa... Tähän lockeriin. Voi, mä en tiedä toimiiko se nyt, koska mä en sitä avannut sitä dialogia, mutta en mä voi sille mitään. Mä teen sen kuitenkin, koska mä oon hyvä tyyppi. Sinne saa laittaa niille aseita. Niin. Ne saa käyttää sitä aseita. Noin. Niillä on siellä aseita. Gamma rounds. Nice. Et jos ne lähtee rynnäköimään. Ne tekee aseita, mutta sinne saa myös aseita. Little girl. Ja tota noin, nyt me mennään sitten juttelemaan Fatherille. Eli se on meillä sitten tehtävänä tota noin, Battle of Bunker Hill jatkuu. Eli sut voi ottaa pois. Speak to Father. Joo. Ja
sitä kautta me päästään tonne. I thought all the surface people looked like monsters. But you seem pretty normal. Mä otan ihan samalta, miltä sä näytät. Älä nyt viiti. Älä nyt viiti. Tosi lapsellista käytöstä. Our technology must seem pretty advanced by your standards. No en mä nyt tiedä, tsekkaa mikä tyki mulla on. Kyllä tää näyttää aika advanced kans. Et niin, turha ruveta egoilleen teidän futuristisilla tuoleilla. Hello, father. Hello, father. I mean son. What would you do when someone has stolen from you? Mä en oo tehnyt mitään. What's been stolen? Talk it out. What's been stolen? That's a loaded question. What's been stolen from you? Institute property is not often taken from us. We cannot react lightly when it happens. The group that calls themselves the Railroad have acquired several synths from the Institute. Synths that had gone missing in recent months. They no doubt mean to free these synths, in their delusion that synths are somehow sentient beings. You've been in contact with the Railroad, so you're aware of their misguided beliefs? They mean well. Voinko mä sanoa ton? Mä en haluaisi ehkä paljastaa koveriani kuitenkaan, mutta... Hey, what happened? What happened? What have they done? They are in possession of technology that does not belong to them. Usually they are a minor nuisance, but lately they have become more emboldened. I'm afraid we've reached the point where a response is necessary. We have learned the current location of these synths and need to reacquire them before the railroad can hide them. Where's the location? Where are the synths located? A small settlement at the old Bunker Hill. Bunker Hill Monument. But it's important that we act on this soon, before the railroad has any indication we've tracked them. We also don't want the Brotherhood of Steel getting wind of the presence of the synths. That would only complicate matters. Okay. Backup. Is it just me, or will I have backup? Of course, sir. We'll be waiting for you outside Bunker Hill. You'll have support should you need it. But we want to keep this small. Okay. Optional. Inform the Brotherhood. Optional. Inform the Railroad. Eli joo. Ymmärtääkseni. Onko sanot tälle jotain? Hello. This is the real father speaking. I am the father of your father. I'm your granddad. Joo. Niin, eli ilmeisesti siis niin, kaikki tiet johtavat Bunker Hilliin. Se on niinku se juttu. Se on se, missä sattuu ja tapahtuu. Ja nyt tulee sit vissiin tää niin sanottu lopullinen päätös, että Caden kanssa. Cadenhan on Mass Effectissä. Kenen kanssa me sinne mennään? Mennäänkö me Instituutin, mennäänkö me Brotherhoodin vai mennäänkö me Railroadin? Ja me mennään Railroadin kanssa. Me käydään varoittamassa Railroadia siitä, että mä teleporttaan tänne niiden takapihalle. Bada boom. Mennään varoittamassa, että täällä on tällainen tilanne käynnissä. Koska me tosiaan tehtiin se päätös, että Railroad on se meidän poppoja. Ja... Carrington wants to talk with you. Shia LaBeouf, mitä hätänä? Okei. That's cool. Juttelen sulle. The importance of Bunker Hill and our asset there is not widely known. Please keep it that way. Okay. Can I talk to you? Something on your mind? On. What about Bunker Hill? The Institute knows about Bunker Hill. They're planning to recapture the synths there. The timing couldn't be worse. The old man's been sitting on those four synths. There's nowhere else that's safe we could put them. Maintaining your cover is vital. But this, the sacrifice is just too great. Agree. Stockton and the synths are depending on us. We can't let them down. Well said. We've never known when and where the Institute would strike us next. But now we have a chance to turn the tables. We wait until the enemy is in position, then we hit them hard. No one they send out comes back alive except you. Understand? Institute suspicious. Won't the Institute be suspicious if I'm the only one left? You're a lot tougher than anyone else in their outfit. Randall? If only one person could survive, it would be you. And any story you come up with won't be contradicted. We can't attack too early.
We need to draw them into the kill zone, and then spring the trap. You'll know when. You'll probably have a Corsair escort. You'll have to take them down. You've done it before, but it'll still be dangerous. Confident, kyllä mä teen. Like you said, I've done it before. It's a risk, but it's one we have to take. So get it done. So get it done. Ja sit mä vissiin laitan Bunker Hillin. Kohti Bunker Hillin. Ja tota noin, niin joo. Eli tosiaan joo, siis se, että kelle tehtäviä tekee, niin ilmeisestikin kaikki kuitenkin sitten päättyy. Tai päätyy, mutta siis päätyy. Homma ei pääty, vaan päätyy. Siis niin. Kaikki tiet johtavat. Siinä Bunker Hilli ja tota noin, niin siellä ilmeisesti sitten on sellainen astetta isompi kahakka menossa. Mutta tota, instituutin myötä saadaan Corsairi mukaan ja tarkoitus olisi mennä telottamaan tai hakemaan takaisin muutama sintti. Mutta sitten taas Railroadin tehtävän mukaan meidän täytyisi eliminoida Corsairia ja tota noin, niin pelastaa nämä sintit. Niks naksa noin sormet. Ja kyllä me siinä pysytään, siinä suunnitelmassa, mikä meillä on, eli siis Railroad. Railroad is that thing! Käydään katsomaan, millainen mähinä siellä on menossa. Heti tämän latausruudun jälkeen. Kahvi rupeaa loppumaan valitettavasti. Kas näin. Ja. Kumpis näistä markkereista nyt sitten on? Se on tuo, mihin tää vie, se menee ton. Voidaan käydä varoittaa niinku noitakin, että me varoitetaan kaikkia sillään niinku, että saadaan sellainen all hell break loose tilanne. Bunker Hill. Sitten 10-millinen laulama, jos tulee jotain vastaan. Meidän uusi, mitä me laitettiin? Siis tuohon piippuu jotain. Rekoili pitäisi olla parempi. Saa nähdä, uskonko tuota. Onko tässä mun käsittelyssä väliin millaiset lisukkeet sulla tykissä on? Aina menee päin seiniin kaikki. Mutta siellä on tosiaan joo. Bunker Hill. Mä käytiin pyörähtämässä täällä kans. Tovi sitten, kuka jätkä tää? Se on Ryder. Pöyjää. Tää on vaan tosi makea. Mä ite tykkään, tää on helveti siisti tykki. Okei, Brotherhood saapuu paikalle. Mä en tiedä, onkohan meillä sellaista niinkun... Okei, ne saapukaan paikalle, vaan pörräilee siellä. Juu! Hello. X4. I've been waiting for you. Okay. Situation. So, what's our situation? I assume you've been briefed. Our targets are inside. Four synths under railroad protection. Majority of the settlement is uninvolved and are expected to run for cover. The situation appears to have escalated. A covert approach is likely impossible. We move in, secure the synths, and I relay out with them back to the Institute. Clear? Need some grenades. Puhestaan vähän tälle random sillä. Eli mä tarvin granaatteja. Casualties. Should we try and avoid killing anyone? Irrelevant. Any threats between us and the target are to be eliminated. Only the synths matter. Here we go, I guess. Here are the recall codes. Follow me. SRB intelligence report. Yo, find the escape synths. We go in shooting. Requesting backup relay now. Oh, yep. Yep. Täällä on niinku lähtenyt paska käyntiin niin sanotusti. Eiköhän mennä sekaan vaan. Mut kun tää on nyt sellainen, että niinku... Ketä mä ammun täällä? Wow, sieltä tuli veli pomppas niinku. Koska kaikki on mun kavereita, kukaan ei ammu mua. Okei. Nää soti täällä keskenään. Don't mind me, mä juoksen täältä välistä vaan. Tonne me ei päästä.
lähdetään tähän suuntaan. Tuo vielä kuulostaa joltain, että joku kuuli, jos pärjää jostain. Come on! Piper! Täällä on saatananmoinen mähinä päällä. Institute versus Brotherhood versus Railroad. Ja nää liittäytyy yhteen kyllä. Mitäs joku ovi löytää? Täällä on varmaan joku takaovi. Backdoor. Birdie satelee vaan tänne joka paikasta. Siinä määrin ihan kiva, että mulla on kaikkien kaveri, niin ei kukaan ei oikeastaan niin kuin meitä tota näin, niin tästä keräiski. Ja kaikki on meille periaatteessa ystäviä, kaikki on niinku haakki. Sieltä ei pääse. Siin! Välillä tuo. Okei. Okay. Let's go! Wow, shit! Go! Sinne vaan. Utility basementi. Herranjumala. Täällä kunnon mähinä päällä. En sit tiedä, jos tonne olisi tullut silleen, että ei olisi periaatteessa tehnyt niinku tehtäviä kellekään. Niin se voi olla, että sä oot pikkas jumissa. Se pitää paikkansa. Niin, olisiko ollut sitten, että sä oot vähän niinku kaikkien vihollinen tuolla, jossa on tosissaan räiski. Eli siinä määrin pelattu peli niin ihan hyvin. Täällä tosiaan niin mähinät jatkuu, mä en tiedä. Piper on jäänyt kyllä nyt jonnekin ikävästi. Mä menen tästä nopeet. Älkää musta välittäkö. Ah, tuli nahti mut. Okei. Okay. Railroad is here, don't you worry. Okei, siis turretit on niinku vihollisia. Se on silleen niinku, että you don't fool the turrets. Tänne me mennään. Okei. Me tarvittiin löytää meidän. Deal with the escaped sins. I've been looking for you. No, I've got money. It's yours if you let me go. Violence. Where's that gold? Free to go. Kill down. Down the You're safe, okay? I'm gonna let you go. Oh God, thank you. Yeah. Yeah, that. Kill the courser. Sit kritisi. Pöyjä. Näin se vaan menee. He did. Mikä sulla on? Recon boosted agitated institute rifle. Se voi olla aika kova ehkä, en tiedä. Fusion Celle. Okei. Okay. Hi. I can't believe you do that for us. Thank you. Joo, ei mitään hätää. Kaikki on hyvin. Hi. You've given us another chance at life. We won't forget it. Hey. We'll get somewhere safe as soon as you're gone. Hele. Thank you for sparing us. Totta kai. Sitten lähdetään katsoa, mikä täällä on vielä tilanne. Guess my good karma's paying off. Kaikki rauhoittuu ainakin. Hello? Mikä jumalauta tykki sulla? We're not backing down. We're gonna protect what's ours. Näinpä. Sulla on siis takki. Hey. Yeah? Tai aika badass näköinen tyyppi. Mut tota noin niin... Joo. Se oli siinä. Pelastettiin, kato nääkään enää vihollisia. Tajus niinku, että hetkinen. This guy's with us. Laita vähän musiikkia sulle tänne. Heti käveli pois. Onko meillä täällä jotain kivaa luutottavaa, niinku Gatling laser esimerkiksi? Fusion cellei, shotgun shellsei. Siihen on joku tuhoutunut ihan täysin. 556, mä en tiedä tarvitaanko me niitä oikeastaan. Boss uniform. Fusion cellei. Tää on siinä määrin vähän just sellainen, koska mä nyt niinkun... En nyt oikeastaan kenenkään silleen niinku vihollinen oo. Omalla tavallaan se on aika ikävä sitten nähdä vähän. No, ehkä nyt instituut on ainoa sellainen niinkun... 4-5. Tarvinko mun 4-5? Niin, instituutti ehkä nyt ainut sellainen. Martyrs combat armor lehtää. Temporary slows time during combat when you are... Okei, eli tää on periaatteessa sama mitä mulla, mutta se on vaan niinku combat armorista.
Niin mitä mä nyt olin sanomassa? Silleen kuinka monta kertaa? Niin siis se, että kun me nyt ei niin kenenkään vihollisia tietyllä tapaa on, niin tosi siinä määrin ikävä sitten nähdä vähän niin kuin eri puolten menetyksiä. Kuitenkin Brotherhoodin kanssa niin hommia tehty ja siinä määrin vähän päässyt porukkaan sisälle ja Railroadin kanssa päässyt porukkaan sisälle. Tai ainoastaan se instituut ehkä. No synttehän siinä nyt kuoli. Että ei sillä tavallaan. Tai en voi sanoa, tokihan syntikin varmaan niin kuin tuottaa kiintymystä. Kyllä jos Nick Valentine kuolisi, niin on se nyt aika iso pommi. Rips Nick. Kuitenkin yksi peli siisteempi hahmo. Mut kuitenkin. Siinä määrin, kun ei kenenkään vihollisia olla, niin vaikka silleen jopa vähän surullista nähdä kun puolelta ja toiselta kaatuu miestä. Miestä ja konetta. Mut sellaista se on. Sota ei ole kaunista koskaan. Ja tietyllä tapaa vähän sit ehkä jopa silleen niin kun... No, ehkä vähän niin kun... Join the railroad! Ikävääkin ehkä, että me ollaan tällaisia puolueettomia vähän niinku käytetään. En nyt voi sanoa, että käytetään hyväkseen. Kuitenkin. Täällä räiskintä sen kun jatkuu, mä kerään täältä vaan juttui pikkasen ja. Sitten me lähdetään vissiin niinku minne. Deal with escape since speak with father in the ruins of CIT, eli me lähdetään sinne, mutta se on missä? Onko niinku molemmat? Ei. Toinen on tuolla, se on tuolla. Okei. Okay. Missä Piper? Pipe selvin tästä kaikesta. Oho, mä täältä. Speedrun. Täältä mä pääsen kuitenkin ehdottomasti. Niin, sekin vielä. Mut joo, siinä määrin sit taas toisaalta onni onnettomuudessa, että me ollaan kaikkien kavereita, niin täällä ei tarvi hirveesti räiskiä itsensä eteenpäin. Että on aika silleen niin vapaata liikkua täällä. Sitten koitetaan löytää sinne raunioille itse. Pitäisikö me mennä? Joo, täällä on muuta reittiä oikeastaan. Muuta reittiä oikeastaan olekaan kuin tätä. NS-rantaviivaa pitää. Piper nyt on vähän niinku hukassa kyllä. Mä toivon, että se on kunnossa. Viimeiset nämä kuulin oli jotain siis niinku Blue Power näitä vastaan. Sen jälkeen ei oo näky. Mut mä luotan siihen, että se kyllä varmaan jossain vaiheessa ilmestyy tossa paikalla. Piper yleensä tekee sellaista, että se vaan ilmestyy paikalla. Mä niinku voin jo sieluni korvin kuulla ne juoksuaskeleet sieltä jostain kaukaa, kun se tulee. Ei ainakaan vielä. Ei ainakaan vielä. Me lähdetään sinne. Joo. Näin me nyt täältä päästä kyllä minnekin. Aha, okei. Okay. Okei, okay, that's cool. Se on parrikoitu heti kunnolla silleen. Nope. Mutta täältä päästään sitten. Eikö päästäkin? Hei, tästä portaillahan me oltiin silloin. Meillä oli pitkä tauko. Meillä oli partakin kasvanut, kun oli sen verta pitempi tauko pelailusta silloin aikanaan. Niin tossa ollaan jähitty. Muista mikäs rakennus se nyt olikaan, mutta kai se joku päästöori sinne käski viedä tai mennä. Eikä et siellä muuten olisi tullut käytyä. Mut me ruvetaan lähestymään tätä paikkaa. CIT. Ruins. Hei! Siinä se on Piper. Miten menee? Hei. Talk. Hey, Piper. You know, you look like you could really use this.
These things have literally saved my life. Thanks, hon. Your thoughts? Anything I can do? You just say the word. But the relationship you'll be able to Is everything okay between us? Honestly, I feel a bit guilty. Why should I get so lucky when so many folks have it so hard? But other than that, I'm great. That's cool. That's cool. Mä voin kävellä pois tästä. Walk away. Mut kiva, että Piper löysi itseasiassa kanssa perille. Se on aina sellainen jännä tapa, että se katoaa, mutta sit se ilmestyy jostain. Oh, Pipes. On se kyllä melkoinen. On se kyllä melkoinen. Ja siellä on meidän määränpäämme. Päästäänkö nyt niinku tänne sisälle sit oikein? Me ollaan aina oltu tossa pihalla. Pari kertaa täällä käyty. Se itse rotunda. Pari kertaa täällä käyty ja supermutantteihan täällä taisi olla, mutta ei ole koskaan niinku pidemmäksi aikaa sitten. Jääty jähimään. Joo, kyllähän niitä on täällä. Wow, siellä joku meni saatanan nopea. Pöyjää, ai että nää on makeita nää. Scope and calibrate asset rifle. Älä tuhlaa kaikkia panoksia, Pipes. Oh shit, nää on kovilla. Se meni sinne. Ei ihan täysin nähnyt mihin meni, mutta meni. Joka tapauksessa. Jostain sieltä tulee. Okei. Okay. Boom! Tää on kyllä niin makee. Neitsi diikkaa tästä kyllä. Oh! Se meni ohi. Pipes hoiti sen. Nice. Oliko ne siinä niinku kaikki? Ylöspäin pitäis päästä. Mennään. Commonwealth. Emme Commonwealthiin mennä tässä vaiheessa kyllä. Mistä me löydä portaat? I need stairs. Hello. Sieltä mennään Commonwealthiin. Super hukassa. Sieltäkin vissiin mennään Commonwealthiin. Mihin helvettiin mä lähdin? Di. Se oli tyhjä. Täällä oli joku vaan pötkä. Oh god. Täältä pääsi kyllä minnekään. Täältä pääsi jonnekin. Hello? What is this? Bottle cap mine. Okei, okay, mulla on se mukaan. Mä en tiedä. Desk fan. Siinä on niitä legendaarisia ruuveja. Täällä oli niin pitkästi koulutuspäivä, että niinku kaveri nukahti siihen. Tää oli vaan silleen, että fuck this. Noin. Kato, että se ei olisi jäänyt pystyyn vielä siitä. Siitä olisi tullut uussainen internet-ilmiö. Pitää tuuletinta lyödä jollain ja se pitää saada tota noin pyörimään. Tai silleen, että se on jää pystyyn. En mä tiedä, medäkset. Some pills! Mut yläkert, siinä muuten jotain. Blast Radius Board Game. Can a dog food? Annetaanko me Blast Radius Board Game? Mä haluttais portaat ehkä silleen, niinku se olisi sellainen niinkun... Okei, täällä nyt oli ainakin portaat. Niin tuo vielä. Täälläkö portaat? Hiljaa! Okei. Commonwealth Institute of Technology. CIT. Siitähän se lyhenne tulee. CIT stands for Commonwealth Institute of Technology. On se hyvä, että tällä niin kuin yli 100 jakson jälkeen sen tajua, mikä se on. En mä tiedä, ehkä se on aikaisemminkin jossain vaiheessa tajuttu mutta tuota noin.